Eli sitten kun pentu osaa jo ottaa katsekontakti, niin sit voi yhdistää sen katsosanan tai koiran nimen siihen. Lotte, hyvää, loistavaa. Lotte, hyvää, taitava. Lotte, hyvää. Lotte, hienosti. Lotte, hyvää. Lotte, Lotte, hyvä, taitava. Lotte, hieno tyttö. Lotte, hyvä, hienosti. Lotte, hyvä. Lotte, hyvä, hieno tyttö. Sä olet aika loistava likka. Tosi hyvä.